Hei ja tervetuloa kuuntelemaan Äänessä mediakastusohjelmaa, jossa pureudutaan mediakastuksen kannalta mielenkiintoisiin kirjoihin ja julkaisuihin. Minä olen Julia Alajärvi ja keskityn jokaisessa jaksossa aina yhteen ajankohtaiseen julkaisuun sen kirjoittajan kanssa. Lisäksi piipahdamme mediakasvatuksen ilmoitustaululla ja lopuksi suosittelemme vieraani kanssa inspiroivaa, rentouttavaa tai viihdyttävää mediaa sinulle, hyvä kuulija. Minulla on tässä lähetyksessä vieraana tutkija ja pelikasvatuksen asiantuntija Mikko Meriläinen, jonka väitöstutkimus kohti pelisivistystä, nuorten digitaalinen pelaaminen ja pelihaitat kasvatuskysymyksenä on jo läpäissyt esitarkastuksen ja on väitöstilaisuutta vailla. Mikko toimii Tampereen yliopistossa Growing Mind-tutkimushankkeessa ja häneltä on tämän vuoden aikana julkaistu runsaasti pelaamiseen liittyviä artikkeleita. Tervetuloa Mikko ja hyvää peliviikkoa. Kiitoksia. Tämä on nyt hieman erikoisjakso paristakin eri syystä, sillä ensinnäkin mä tartun tässä vielä julkaisemattomaan teokseen ja toisekseen minulla on tässä jaksossa kunnia tehdä paljastus. Peliviikolla on perinteisesti jaettu pelikasvattajien verkoston myöntämä vuoden pelikasvattaja kunnianosoitus, joka jaetaan vuosittain henkilölle, organisaatiolle, teolle tai ilmiölle, joka on olemassaolollaan, toiminnallaan tai käytöksellään edistänyt positiivista pelikulttuuria, suvaitsevaisuutta ja asiallista käytöstä peleissä, keskusteluja digitaalisesta pelaamisesta tai vähentänyt pelaamiseen liittyviä haittoja. Tänä vuonna palkinto myönnetään tämän jakson vieraalle, eli Mikko Meriläiselle, joka kuulee tästä juuri nyt ensi kertaa tässä jaksossa. Onneksi olkoon, Mikko. Kiitos. Ensi reaktiosi tähän paljastukseen. Tämä tuli niin äkkiä. Onpas ihanaa kuulla. Meni nyt ihan pasmat sekaisin tästä. No niin, se oli tarkoituskin tässä. Mä voin sanoa, että sä oot ollut siellä ehdokkaana jo useampana vuonna ja nyt oli niin kuin... Onpas ihanaa, kyllä. Palkinto napsahti. Kiitoksia kaikille palkinnon myöntäjille ja sen puolesta äänestäneille. Kyllähän tämä sydäntä lämmittää ihan todella paljon. Tulet saamaan tästä myös tosiaan tästä ihan sitten tunnustuksen, jota nyt sinulle en tässä anna, koska taltioimme sen sitten vielä kuvin varmasti, kun saat tästä ihan muiston. Tieto jo ilahduttaa. Kyllä. Pelikasvattajien verkosto perustelee Mikon valintaa muun muassa näin. Meriläinen on vuosien ajan edistänyt tietopohjaista pelikasvatusta ja monipuolisempaa uutisointia peleistä ja pelaajista. Mikon positiivinen suhtautuminen peleihin ei ole estänyt Mikkoa tarttumasta myös pelikulttuurin ongelmallisimpiin ilmiöihin. Mikko on ajanut pelikasvatuksessa niin tasa-arvoa kuin hyvinvointiinkin liittyviä kysymyksiä, ja hän on myös tuonut yleiseen keskustelun käsitteen pelisivistys. Ai, tässä tulee ihan tippalis. No niin. Mä oon tuonut tähän muutaman tällaisen talouspaperin nenäliinoksi, haluat käyttää. No mutta tästä on entistäkin mukavampi siirtyä käsittelemään tätä sun tutkimustasi. Aloitetaan ihan perusasioiden määrittelyllä. Miten isosta ilmiöstä pelaamisessa oikein on kyse ja millaisesta pelaamisesta me nyt puhutaan tässä? No me puhutaan tässä nyt sellaisesta aika valtavirran digitaalista pelaamista. Eli sellaista, mistä kun me yleiskielessä puhutaan pelaamisesta, kun pelaaminen nousee julkisessa keskustelussa esiin, me puhutaan nimenomaan tästä. Eli lasten, nuorten ja aikuisten ja myös senioreiden erilaisilla laitteilla tapahtuvaa tämmöistä viihdepelaamista. Eli nyt ei puhuta esimerkiksi opetussimulaattoreista tai pelillisistä rakenteista yhteiskunnassa, vaan nyt hyvin sellaista, mistä puhutaan esimerkiksi videopelaamisena. Ja kyseessähän on tietenkin ihan valtavan iso ilmiö. Iso osa suomalaisista pelaa ainakin jossain määrin, varsinkin nuorista suurin osa pelaa joko viikoittain, tosi monet myös ihan päivittäin. Eli ei olla missään marginaalissa, vaan hyvinkin tämmöisen tämän päivän mediakulttuurin valtavirrassa. No sä esittelet tässä tulevassa väitöskirjassasi tosiaan tuota pelisivistyksen käsitettä. Mikä on pelisivistys? Miten se eroaa esimerkiksi pelilukutaidosta? No tämä onkin hyvä kysymys. Pelisivistys on mun näkemyksen mukaan tämmöinen laajempi kokonaisuus. Siinä missä pelilukutaitoa voi pitää ehkä tämmöisenä funktionaalisena taitona, mikä voidaan opetella, niin sivistys, kuten suomen kielessä ylipäänsä, sivistys on jotain suurempaa. Sitä on hyvin hankala määritellä täsmällisesti, mutta se on myös semmoista oikein toimimista, eettisiä valintoja, sellaisen jotenkin viisauden rakentamista, asioiden monimutkaisuuden tajuamista. Tuossa väitöskirjassa mä oon määritellyt pelisivistystä sekä prosessina, eli se on jotain semmoista, mikä tapahtuu koko ajan pikkuhiljaa. Se kehittyy, muuttuu ihmisen elinkaaren ajan, kun me saadaan lisää tietoa pelaamisesta, erilaisia kokemuksia, erilaisia kohtaamisia.
Sen lisäksi siinä on pelisivistys osaamisena, joka on sitten se, mikä kertyy tämmöisen prosessin tuloksena. Ja tämän kaiken takana on sitten pelisivistys ideaalina, jossa me ylipäänsä annetaan arvoa tämmöiselle pelaamiseen liittyvälle tiedolle ja sen ymmärtämiselle. Eli että me ylipäänsä pidetään pelaamista ja erilaisia pelikulttuureina jonain sellaisena, jota on arvokasta yrittää ymmärtää. No, pelikasvatukselle ei toistaiseksi ole vakiintunutta määrittelyä, eikö näin ole? Kyllä. Me esimerkiksi täällä KAVissa nähdään pelikasvatus mediakasvatuksen osa-alueena ja pelit samantasoisena ja arvoisena mediana kuin vaikka kirjat ja elokuvat. Miten sä itse määrittelet termiä pelikasvatus? No, mulla pelikasvatus kytkeytyy nimenomaan tähän pelisivistykseen. Tai oikeastaan se pelisivistys syntyi siitä, että rupesi pohtimaan sitä, että mihin tällä pelikasvatuksella oikeastaan pyritään. Ja tässä sitten aika tämmöinen kasvatukselle yleinenkin määrittely, eli siinä missä sivistys on tämmöinen prosessi, niin pelikasvatus on sitten aktiivista toimintaa, jolla tätä prosessia autetaan eteenpäin. Eli nimenomaan sitä, että me saataisiin aikaan parempia pelaajia, parempaa pelikulttuuria, tietoisella toiminnalla ohjataan ihmisiä sitä kohti. No, toi kuulostaa aika paljon siltä määritelmältä, että mediakasvatus, medialukutaito. Joo, että kyllä. On niin kuin aika samantyyppinen. Kyllä, tämä. Kyllä. Joo. No, mennään seuraavaksi päätutkimuskysymyksiin ja niiden näistä kysymyksistä kumpaaviin tuloksiin. Tutkimuksessasi tarkastelit 3 osatutkimuksen avulla pelaavien nuorten kokemuksia omasta pelaamisesta. Miksi nuoret pelasivat, mitä haittoja nuoret olivat pelaamisen yhteydessä kokeneet ja miten nuoret olivat kokeneet pelaamisen käsittelyn kotikasvatuksessa? Kertoisitko näiden tuloksista esimerkiksi millaisia motivaattoreita, syitä nuorten pelaamiselle oli ja millaisia ongelmia he itse kokivat pelaamisesta? No, tässä tuli ehkä kaikkein eniten esille semmoinen pelaamisen kirjavuus. Pelejä pelattiin hirvittävän eri syistä. Jotkut, ehkä useimmat, pelasivat lähinnä rentoutuakseen, viettääkseen mukavaa aikaa kavereiden parissa. Moni mainitsi etenkin siitä, että nuorten elämä on aika kuormittavaa moneen tapaan, joten sitten tämä pelaaminen antoi sille kivaa vastapainoa. Joillain se pelaaminen oli hyvin semmoista jotenkin tietoista, tavoitteellista. Pelattiin esimerkiksi sen takia, että nautitaan kilpailemisesta. Nautitaan siitä, että voidaan haastaa toisia, kehittää omia taitoja. Joillekin pelaaminen oli sitten enemmän vaan semmoista tylsyyden ehkäisyä. Eli siinä nousi myöskin kiinnostavasti esiin se, että kaikki pelaaminen ei näille nuorillekaan ollut mitenkään supermerkityksellistä, vaan se oli vain jotain, mitä tehtiin, jos ei ollut muutakaan tekemistä. Ja nämä ei tietenkään mennyt mitenkään hirvittävän selkeästi tällaisiin erillisiin lokeroihin, vaan erilaiset pelaamisen tavat esiintyi sitten eri tilanteissa. Et joku saattoi pelata kavereiden kanssa hyvin tavoitteellisesti ja kilpailullisesti, mutta sitten itsekseen lähinnä tämmöistä tylsyyttä ehkäistäkseen. Sitten siellä esiintyi myös tämmöistä niin sanottua pakopelaamista, eli puhuttiin siitä, että haluttiin helpottaa elämän muita ongelmia ja tällaista pahaa oloa. Ja se oli kiinnostavaa, että se myöskin poikkesi tästä rentoutumispelaamisesta, mikä sitten viittaa ehkä siihen, että siellä taustalla on jo jotain muita tämmöisiä isompia ongelmia, johon se pelaaminen ei välttämättä enää auta, vaan saattaa olla kyse esimerkiksi siitä, että se on semmoista jo ylimennyttä copingia. Eli sen sijaan, että se oikeasti helpottaisi sitä oloa, niin se on vaan semmoinen väliaikainen lievitys, mutta ei tietenkään välttämättä ratkaise niitä ongelmia siellä taustalla. Ja eikö sulla mikään tapaus, kun tätä tutkimusta ja näitä osatutkimuksia tehnyt, niin mieleen? No, mulle ehkä eniten jäi siinä mieleen sellainen jotenkin laajempi kokonaisuus siitä, että musta oli kiinnostavaa, että mä teetin kyselyä tämmöisen lukioikäisille, ja monet heidän näkemyksistään pelaamiseen liittyen oli itse asiassa yllättävän konservatiivisia. Siinä, missä he omalla kohdallaan katsoivat, että heidän pelaamiseensa ei juurikaan tarvitsisi välttämättä puuttua vanhempien toimesta, mutta sitten kun he pohtivat esimerkiksi pienempiä sisaruksiaan, niin se puhe oli itse asiassa välillä jopa niin kuin jyrkempää, välillä paljonkin jyrkempää kuin mitä esimerkiksi mediakasvatuksen ammattilaisilla. Siellä oli tällaisia lauseita kuin eihän siitä mitään hyvää seuraa, jos lapset vaan pelaavat koko ajan, mikä oli musta jollain tavalla sekä kiinnostavaa, mutta myös jotenkin aika hauskaa. Mä oon itse vähän kokenut tuon kanssa semmoisen tietynlaisen tosi mielenkiintoisen niin kuin mustavalkoisuuden tai semmoisen ihan tosi niin kuin tiukkoja niissä, kyllä, niissä kyllä. Rajoissa. Ja välillä tuntuu, että siellä tietenkin, ja näin varmasti tapahtuukin, että myöskin nuoret toistaa mahdollisesti myös melko kritiikittömästi sitä, mitä omat vanhemmat on sanonut. Siellä esimerkiksi esiintyi tämmöinen ihan kansainvälisestikin todettu ajatus siitä, että
että esimerkiksi pelaaminen heikentää näköä. Yksi vastaajista oli sitä mieltä, että todennäköisesti pelaamisen takia minun näköni on heikentynyt, mutta sille ei esimerkiksi tutkimuskirjallisuudessa ole mitään tukea tällaiselle ajatukselle, mutta tämä on myös semmoinen, mihin mä olen itse törmännyt omassa lapsuudessani tällaiseen huoleen. Kyllä. Mä tuossa unohdin sen kysyä. Kysyn sen nyt, että mikä sulla oli tämä kohderyhmä tai ikäryhmä, mitä sä tässä oot haastanut? No tässä oli tämmöinen aika laaja, vähän tämmöinen nuorisolain mukainen nuorten määritelmä, eli mulla oli tässä 13-30-vuotiaat, eli 12-29 on se nuorten määritelmä nuorisolaissa, eli sen puitteissa suurin piirtein liikuttiin, ja tässähän tietenkin tulee jo sitten hyvin, hyvin erilaisia nuoria siinä, missä tässä nuoremmassa päässä ollaan siis seiskaluokkalaisia, niin jos me mennään sinne ikäasteikon yläpäähän, niin sitten tietenkin siellä on jo aikuisia, nuoria aikuisia, joilla on mahdollisesti omiakin lapsia. Eli hyvin tämmöinen laaja käsitys siltä, että mikä nyt nuori on tässä. Se tietenkin asettaa tälle pelikasvatukselle myöskin omia haasteitaan. Sä et voi soveltaa samoja juttuja seiskaluokkalaiseen ja 30-vuotiaaseen, että siinäkin on paljon pohtimista, ja siinä myös esimerkiksi tulee tämä pelisivistyksen tarve, eli pitää pystyä näkemään tämmöinen monimuotoisuus, mikä siellä on. No mennään ja puhutaan hieman lisää pelihaitoista. Ne on yleensä se kulma, jolla pelaamiskeskusteluita käydään esimerkiksi mediassa. Millaisia haittoja pelaamiseen liittyy, ja onko ne pelien itsensä aiheuttamia? No ehkä yleisin haitta, mikä nostettiin esiin, oli erilaiset fyysiset haitat. Se oli semmoinen, mikä oli tullut useimmille pelaajille vastaan, mikä ei sinänsä ole kauhean yllättävää. Tämmöisiä tyypillisiä toimistotyöläisten vaivoja, niskakipuja, selkäkipuja, käsikipuja, päänsärkyä. Nämä on myös itsellenikin pelaajana hyvinkin tuttuja ja vuosi vuodelta edelleen yhä tutumpia. Ja tietenkin semmoinen myöskin fyysisenä haittana semmoinen yöuniin vaikuttaminen, eli se, että esimerkiksi tyypillinen oli, että oli pelattu myöhään vaikka viikonloppuna, oli käytetty viikonloppuna paljon aikaa, valvottu myöhään, mikä sitten heijastui alkuviikkoon esimerkiksi koulunkäyntiin, että väsytti aamuisin. Ja tälleen. Tämä oli ehkä se kaikkein yleisin, mikä siellä esiintyi. Sitten oli esimerkiksi ongelmia ihmissuhteissa, esimerkiksi vanhempien kanssa tai kavereiden kanssa, erilaista semmoista huolta ja ahdistusta esiintyi jossain määrin, mutta näiden tulosten perusteella se ei varsinaisesti palaudu ehkä niihin pelien sisältöihin esimerkiksi tai siihen pelaamiseen itseensä, vaan sitten tavallaan se peli nyt tietenkin voi olla mikä tahansa, jos sä istut sen ääressä 5-6 tuntia hievahtamatta, niin kyllä ne niskat siitä menee jumiin riippumatta siitä, mikä se peli on. Eli tässä musta oikeastaan korostuu se, että koska pelaaminen on osa nuorten ihmisten arkea, niin silloin myöskin niitä haittoja on vaikea erotella silleen, että tämä on semmoinen pelkästään pelaamiseen palautuva. Ja tämä sitten taas on jotenkin tästä irrallinen. Mutta just, että päästäisiin eroon siitä sellaisesta yksinkertaistuksesta, että nämä pelit itsessään. Että meidän pitää myöskin erotella se, että meillä on nämä pelit mediasisältöinä ja sitten meillä on tämä pelaaminen toimintana. Eli mikään peli ei aiheuta sulle niskakipuja, mutta sen pelin ääressä pitkään istuminen aiheuttaa. Eli tässä on myöskin semmoinen tietynlainen tarkkuus siitä, että miten näistä asioista puhutaan. Onko sun mielestä muuttunut keskustelussa tämä pelien sisältöjen haitat, tämä, että väkivaltaiset pelit tekee väkivaltaiseksi? Onko sun mielestä muuttunut se keskustelu tässä vuosien Musta tuntuu, aikana? Että se on ollut viime aikoina onneksi väistymään päin. Me ollaan siirrytty ehkä enemmän puhumaan siitä peleistä ja elämänhallinnasta esimerkiksi. Tietenkin tämä niin sanottu ruutuaikakeskustelu on, siinä on paljon omia ongelmia, mutta me ollaan kuitenkin ehkä menty jo eteenpäin siitä semmoista hyvin yksinkertaisesta syy-seuraussuhteesta, missä pohditaan, että jos on mediasisältö X, niin vaikuttaako se asiaan Y. Ja se on musta hyvin, hyvin tervetullut. Se, että me pohditaan jotenkin laajemmin, monimuotoisemmin sitä, miten pelaaminen näkyy nuorten ja kaiken ikäisten pelaajien arjessa, niin on mun mielestä paras tulokulma myös siihen, että me pyritään ehkäisemään erilaisia haittoja, mitä siihen liittyy. No, yhden osatutkimuksen aihe oli pelaamisen käsittely kotikasvatuksessa. Miten nuorten pelaamiseen suhtauduttiin kotona? Tässä oli todella paljon vaihtelua.
vanhemmilla on hyvin erilaisia valmiuksia, hyvin erilaista kiinnostusta pelaamiseen. Joillekin nuorille vanhemmat oli ollut se taho, jolta oli opittu pelaamaan. Eli pelaaminen oli ollut jo ihan siellä varhaislapsuudessa semmoista vanhempien kanssa yhteistä tekemistä. Kun taas sitten nuoret kuvaili ihan suoraan, että joidenkin vanhempien suhtautuminen oli heidän mielestään tämmöistä stereotyyppistä. Eli nuoret myös tunnisti tällaisen vanhempien nuivan suhtautumisen jotenkin laajempana ilmiönä kuin vain omalla kohdallaan. Sanottiin tällaisia juttuja kuin isäni suhtautuu pelaamiseen tällä tavalla klassisesti, että kaikki huono, mitä minä teen, johtuu aina vaan pelaamisesta. Eli tämä oli ehkä ne kaksi semmoista ääripäätä. Sitten siellä oli tietenkin myös oli ihan tämmöistä vanhempien semmoista välinpitämättömyyttä, tai tämä kuulostaa ehkä turhan negatiiviselta, mutta siis semmoista, että vanhemmat eivät katsoneet hirveän tarpeelliseksi puuttua tähän pelaamiseen erityisesti. Ja ehkä semmoinen jonkinlainen kultainen keskitie siellä oli kuitenkin yleisin, eli semmoinen, että saan pelata rauhassa niin kauan kuin se ei vaikuta erityisesti mihinkään muuhun. Eli varmaan tyypillinen on tällainen, että esimerkiksi ne yöunet ei jää tai koulu ei kärsi tai muuta tällaista. Eli se oli musta ilahduttava tulos myöskin siltä osin, että se pelaaminen ei vaikuttanut olevan mikään kauhean dramaattinen kiistakapula useimmissa perheissä, vaan siellä se meni siellä muun arjen lomassa. Oliko siellä mitään ikärajakeskusteluja, tuliko esille, että tällaista olisi käyty? No näissä oli tämä, missä mulla oli tämä laadullinen aineisto, niin he oli tämmöisiä lukioikäisiä 16-19-vuotiaita, eli heillä ymmärrettävästi niistä ikärajoista puhuttiin jo vähemmän, mutta hekin toisaalta, kun mä pyysin heitä pohtimaan myös sitä pelaamista omassa lapsuudessa, niin kyllä siellä nousi myös tämä, että peleistä ja että mikä on sallittua ja mikä ei, oli kyllä keskusteltu hyvinkin monessa perheessä, ja sitten tosiaan tässä tuli esille niitä, että kun he pohtivat sitä, että mikä esimerkiksi heidän pienemmille sisaruksilleen on soveliasta, niin siellä sitten vedettiin jo aika tiukkaa linjaa. No tuleeko tässä tutkimuksessa ilmi, tai onko muuten tietoa siitä, että suhtaudutaanko tyttöjen pelaamiseen samalla tavalla kuin poikien pelaamiseen? No tässä oli itse asiassa, voin ihan suoraan sanoa, että tässä oli mun tutkimuksen yksi tämmöinen keskeinen puute. Eli tämä ryhmä, jossa mä tein tätä laadullista tutkimusta, oli tämmöinen lukiovalinnainen pelikulttuurin kurssi. Ja sillä kurssilla oli tyttöjä, mutta valitettavasti juuri silloin, kun näitä aineistoja kerättiin, niin nämä tytöt ei ollut paikalla, joten tässä laadullisessa aineistossa mä sain ainoastaan poikapuolisten pelaajien vastauksia. Tämä on sellainen aihe, mistä me tarvittaisiin hirvittävästi lisää tutkimusta. Itsekin olen ajatellut, että tästä olisi nyt hyvä tehdä lisää tutkimusta nimenomaan tästä kasvatuksen näkökulmasta. Et Suomessahan esimerkiksi Usva Freeman on tutkinut naisten pelaamista, tyttöjen pelaamista. Ja tämä on semmoinen, missä meillä on paljon aukkoja vielä. Voisin kuvitella, että koska ylipäänsä riskikäyttäytymiseen suhtaudutaan tytöillä ja pojilla eri tavalla tai vanhemmilla on erilaista huolta, niin voisi kuvitella, että ehkä tässä pelaamisessa näkyy myös samanlainen juttu, mutta tästä varmaan pitää jatkotutkimusta tehdä ja mahdollisesti rahoitustakin jostain hakea. Vink, vink. Kyllä, jos olette kuulolla. No, millaisia suosituksia sä antaisit pelisivistykselliseen pelikasvatukseen? Tämmöinen pieni kysymys tähän. No joo, monimutkaiseen kysymykseen ehkä yksinkertainen vastaus. Eli musta se lähtee siitä, että pitää olla kiinnostunut, pitää keskustella, pitää pohtia omia näkemyksiään ja myöskin olla kriittinen omia näkemyksiään kohtaan. Ja tämä ei koskaan ainoastaan vanhempia, vaan myös pelaajia itseään. Kaikkia, jotka kohtaa pelaamista jollain tavalla arjessaan, tuli sitten missä roolissa hyvänsä, niin se, että me reflektoidaan meidän omia käsityksiä, me käydään vuoropuhelua muiden ihmisten kanssa, me luetaan, me haetaan sitä tietoa kaikkialta. Sillä tavalla me päästään kohti sitä sivistystä. Sivistykseen toki liittyy usein helposti tämmöinen vähän niin kuin elitistinen klangi, että se on jotenkin, että sivistys on jotain sellaista, että sä meet yliopistoon ja sit sä luet vuosikausia jotain akateemista kirjallisuutta ja sit sä oot sivistynyt. Mutta mä karsastan tällaista näkemystä. Mun mielestä mä käytän esimerkiksi veljen poikaan, joka on 7-vuotias. Ja sillä omalla alueellaan, missä hän tällä hetkellä toimii niiden pelien parissa, niin hän tietää niistä peleistä paljon enemmän kuin minä. Vaikka mä oon vuosikaudet tutkinut tätä ja puhunut tästä asiasta, niin sillä pienellä alueella hänellä on niistä asioista enemmän sivistystä. Hän ymmärtää enemmän Fortniteista kuin minä. Hän ymmärtää ainakin erilaisia asioita. Hän ymmärtää enemmän Plants vs. Zombiesista kuin minä. Ja me ei voida tavallaan ohittaa tällaista
tällaista tietoa. Samoin tietenkin, kun puhutaan sivistyksestä, niin myös tämmöinen sydämen sivistys, mistä ollaan puhuttu, eli myös semmoinen ihmisten kohtaaminen ja empatia ja eettisesti toimiminen on hirvittävän iso osia tätä kokonaisuutta. Eli se on ehkä, se voi toimia myös tämmöisenä niin kuin lohdullisenakin ajatuksena. Eli tosiaan esimerkiksi meillä ei tarvitse olla vaikka valtavasti pelilukutaitoa, että me voidaan toimia pelisivistyneesti ja edistää pelisivistystä. Eli se pelisivistys voi aktualisoitua vaikka siinä, että vanhempi ymmärtää, että pelaaminen on omalle lapselle tärkeä asia ja häntä kannattaa tukea siinä ja hänen kanssaan kannattaa keskustella siitä. No ihan loppuun, kuinka sä toivoisit tästä nuorten pelaamisesta käsiteltävän yhteiskunnallisessa keskustelussa ja mediassa? Musta olisi hirveän tärkeää, että me keskusteltaisiin tästä asiasta monimutkaisemmin. Perään kuulutan lisää nyansseja tähän keskusteluun. Me puhutaan nuorten pelaamisesta nimenomaan nuorten pelaamisena, että se on semmoinen yksi iso könttä, mutta sehän ei pidä tavallaan millään tavalla paikkansa. Jos me ajatellaan, että meillä on ne nuoret sieltä 12-29 ikävuoteen, esimerkiksi he pelaa kirjaimellisesti niin kuin tuhansia eri pelejä erilaisissa tilanteissa, te tulee erilaisista perhetaustoista, heillä on kaikilla niin kuin, he kaikki on omia persooniaan, joilla on omat tunteensa ja elämänkokemuksensa, niin me ei voida mitenkään puhua tästä semmoisena yhtenä klönttinä. Mä oon usein käyttänyt luennoilla, mä oon rinnastanut siihen, että no mitäs mieltä te olette liikenteestä? Mutta ei me voida ottaa tämmöistä niin kuin valtavaa ilmiötä ja sitten niin kuin olla siitä jotain yhtä mieltä suuntaan tai toiseen. Että no tämä on hyvä juttu tai tämä on huono juttu tai tämä on hyödyllinen tai tämä on haitallinen. Siinä myös tulee tämä sivistysajattelu, että meidän pitää hyväksyä se, että se on monimutkainen, että siinä on puolia, joista me pidetään, siinä on puolia, joista me ei pidetä ja sitten me voidaan näitä puntaroida. Eli sillä myöskin musta päästään siihen, että se ei olisi aina vaan semmoista poteroista huutelua, että täällä on nämä pelimyönteiset ja täällä on nämä pelikielteiset, ja sitten molemmat on toistensa mielestä niin kuin hirvittävän jotenkin ajattelultaan vinoutuneita. Jos mä mietin esimerkiksi itseäni, niin toki mä suhtaudun pelaamiseen aika myönteisesti. Mä oon itse pelannut yli 30 vuotta, harrastan sitä aktiivisesti, teen töitä sen parissa, mutta pelikulttuurissa on paljon sellaisia asioita, mitä mä ihan mielelläni kritisoin. Ei mun mielestä se yöunien menettäminen on millään tavalla kauhean ilahduttava juttu, tai semmoinen asiaton nettikäytös peleissä, tai se, että pelaaminen pyörii hirvittävästi tämmöisen niin kuin kaupallisuuden ja kapitalismin ympärillä. Nämä on kaikki sellaisia asioita, mitä meidän pitää pystyä kritisoimaan, vaikka me suhtauduttaisiin pelaamiseen hyvinkin myönteisesti. Ja tietenkin toisinpäin, vaikka me suhtauduttaisiin pelaamiseen lähtökohtaisesti kielteisesti, ja meillä on, ja ihmisillä on täysi oikeus suhtautua siihen näin, jos he haluaa. Mutta se, että pystyttäisiin silti näkemään sieltä myös niitä juttuja, mitkä on tärkeitä, mitkä on arvokkaita, vaikka ne ei juuri itselle sitä olisi. Olemme nyt saapuneet jälleen mediakasvatuksen ilmoitustaululle ja täältä selviää, että mediataitoviikon ilmoittautuminen on käynnissä ja marraskuun aikana ilmoittautuneet varmistavat itselleen uuden Mediataito 2020-lehden sekä osallistuvat arvontoihin, joissa palkintoina on muun muassa koulutus omalle työyhteisölle sekä aikakauslehtiä. Mediakasvatuksen teemaviikkoon voi ilmoittautua osoitteessa mediataitoviikko.fi. Peliviikon kunniaksi muistutus pelaamiseen liittyvistä ilmaisista kasvattajien oppaista ja materiaaleista. Pelikasvattajien käsikirjan tuorempi versio on julkaistu tänä vuonna, ja se sisältää valtavan paljon artikkeleita erilaisten teemojen ja kysymysten ääreltä. Sopii niin ammatti- kuin kotikasvattajillekin. Avoimen keskustelun peleistä kannustaa KAVin, Mannerheimin lastensuojeluliiton ja Pelastakaa lasten tuottama Puhutko lapsesi kanssa pelaamisesta -lehtinen, josta löytyy myös linkit kaikkien näiden organisaatioiden tuottamiin pelikasvatusmateriaaleihin. Tuon oppaaseen pääsee suoraan käsiksi esimerkiksi osoitteesta pelikasvatus.fi/puhu. Mikko, me suositellaan aina tässä jakson lopuksi jotain inspiroivaa, rentouttavaa tai viihdyttävää mediaa tai mediatuotetta kuuntelijoille. Mitä sä haluaisit suositella? No, tämä oli kerrankin helppo. Usein aina, jos pitää pohtia, että mikä nyt olisi joku semmoinen hyvä peli tai jotain hauskaa, mitä suosittelen. Tämä oli kerrankin helppo valinta. Ehdottomasti suosittelen Untitled Goose Gamea, joka on siis peli, jossa pelataan ilkikurista hanhea. Tämä on ollut tämmöinen hämmentävä viime aikojen netti-ilmiö ja tämmöinen ylläripelisuosikki. Siinä tosiaan pelataan nimensä mukaisesti hanhea, joka terrorisoi tämmöistä pientä englantilaista kylää.
kaakattamalla, pelottelemalla ihmisiä, varastelemalla tavaroita ja pudottelemalla niitä jokeen, tekemällä tällaista niin kuin pientä kiusaa. Se on pelinä semmoinen kevyt pulmapeli, mutta myös semmoinen, miten mä nyt sanoisin, se on semmoinen leikki hiekkalaatikko myöskin, missä nyt jos haluaa eläytyä hanhen elämään ja kukapa ei haluaisi, niin siinä pääsee tätä tekemään. Ei sisällä minkäänlaista väkivaltaa, sopii koko perheelle, on ylipäänsä hirvittävän hauska, on rentouttava, on kivaa vaihtelua semmoiselle monelle muulle tyypilliselle peligenrelle. Siinä ei räiskitä, siinä vaan kaakatetaan. Miten tähän peli pääsee käsiksi? Peli löytyy ainakin PC:lle, Steamistä. Olettaisin, että myös muille alustoille, jos ei vielä, niin vähintäänkin tulevaisuudessa, mutta tietenkin PC-pelaajana mä oon perehtynyt ainoastaan tähän PC-versioon Hanhi-pelistä, mutta kyllä mä luulen, että se kyllä löytyy sieltä, kun lähtee etsimään. Joo, jos ei mitään muuta ole peliviikolle nyt pohtinut, niin tässä ainakin loistava vinkki. Aivan ehdottomasti. Koko perheelle. Mä löysin taas pitkästä aikaa jälleen hyvän TV-sarjan, ja mikäpä parempaa kuin tässä podcastissa sit mainostaa, jos on, tällaista tapahtuu pari kertaa vuodessa, että löytyy joku silleen vähän niin kuin puskista, että sitä ei ole odottanut. Kyseessä on Netflixistä löytyvä yhdysvaltalainen Unbelievable-niminen sarja, joka kertoo kahdesta hyvin erilaisesta tavasta hoitaa rikostapauksia, jotka liittyy seksuaaliseen väkivaltaan. Sarjassa on paljon rikostarinoille tuttua kerrontaa, mutta myös iso annos realismia ja hidasta etenemistä, mikä mun mielestä kuuluu laatudraamaan olennaisesti, tälleen Wiren niin kuin kouluttamana. Tässähän meillä on nyt kaksi tämmöistä hyvää vaihtoehtoa, vähän niin kuin riippuen kumman kaltaista tunnelmaa kyllä, kaipaa. Niin kyllä, haluaako joo, tällaista aika niin kuin yhteiskunnallista ja aika raskasta ja hitaasti etenevää vai iloista ja niin, kyllä, nopeasti. Kyllä. Mä luulen, että jos tämä Unbelievable sen jälkeen, kun sitä on katsonut ja mahdollisesti ahdistaa, niin sitten voi pelata vähän hanhipeliä, joka helpottaa. Ja, joo, toi voi olla just näin. Ja varsinkin siellä, kun ei ole katsonut ihan se, että tämä on semmoinen sarja myös, joka mainostettu sillä, että tämä tarjoaa niin kuin niitä uhrien näkökulmia ja tässä on myös toivoa, niin joo, tämä on sikäli myöskin. Joo, tämä on siis Unbelievable ja löytyy Netflixistä. Tässä oli tämänkertainen peliviikon erikoislähetys. Kiitos kuulijat, kiitos Mikko, kun tulit vieraaksi. Kiitos kutsusta. Kaikki jaksossa kertut linkit löytyy osoitteesta mediataitokoulu.fi. Ensi kerralla asiaa mediakasvatuksesta jostain ihan toisesta aiheesta. Moi moi! Moi moi!